Tähän alkuun semmonen tosiaan, niin vähän niinku kiitos tää kestävyysurheilun niin miniseminaarien ideasta ja tämmöstä konseptista, että on sillä lailla hyvä, että tätä kautta ollaan sitten meidänkin liitto tullut tehtyä, niin vielä tarkemmin dokumentoitua tämmöstä urheilijan tavallaan kaarta ihan lapsesta, nuorten urheilusta, lasten urheilusta sitten, niin viime vuonna oli tää huippuvaiheen urheilu teemana tässä miniseminaarissa, ja nehän on vielä nähtävissä siellä Kihu-TV:ssä ja kestävyys.fi tai kestävuus.fi sivustolla käytiin läpi, ja tänään tosiaan aiheena niin tämmönen huipulle, kansainväliselle huipulle tähtävän urheilijan harjoittelu ja hänen tarinansa, eli kyseessä on Joel Afhällström, jonka henkilökohtainen valmentaja on meidän liiton päävalmentaja Paul Sjöholm, joka on pääosin tämän esityksen tehnyt, mutta me ollaan aika paljon näitä asioita yhdessä sitten myöskin käyty läpi, mikä on ollut ihan oikeinkin antoisa molemmille, eli tätä harjoittelua on perattu myöskin yhdessä, ja siinä mielessä, niin vaikken ehkä ihan kaikkiin kysymyksiin välttämättä osaisi vastata, niin uskoisin, että aika hyvin on sisäistänyt tämän harjoittelun olemuksen, mutta käydään ensin läpi tämmönen, katsotaan pieni esittelyvideo. Afhällström, 21-vuotias triatlonisti Espoosta. Mä pääsin tämän lajin pariin noin 5 vuotta sitten 16-vuotiaana, jolloin myös löysin nykyisen valmentajani Paul Sjöholmin. Sitä ennen oli harrastanut muun muassa kilpauintia ja jalkapalloa, ja pari ekaa vuotta mentiin aika rennolla ajatuksella, koska semmoista tiettyä lajitietämystä ja kilpaurheilutietämystä ei ollut kyllä lainkaan, joten lähdettiin oikeastaan aika nollasta liikkeelle. Siitä sitten vuosi vuodelta hommaa eteni yhä tavoitteellisempaa suuntaa, ja kehitystä on kyllä tullut aika kivasti. Pauli on valmentajana suhteellisen vaativa, niin kuin pitääkin tietenkin olla, kun tähdätään huipulle. Asiat hoidetaan just niin kuin on sovittu, mutta kuitenkin tosi auttavainen ja rehellinen, sanoo aina just niin kuin asia on. Ja huumorin tajuakin tietenkin löytyy, ja lajitietymys on kyllä aivan maailman tasoa. Vahvuuteni triatlonissa on kova kilpailuhalu, fyysisiltä ominaisuuksiltaan monipuolisuus ja nopeus. Kehitettävää sen sijaan löytyy etenkin porukkaunissa vielä paljon, ja henkisellä puolellakin löytyy jonkun verran kyllä vielä kehitettävää. Paras saavutukseni tähän mennessä on tältä vuodelta perusmatka yleisen sarjan suomestaruus, ja päätavoitteeni ehdottomasti päästä olympialaisiin sekä tietenkin menestyä myös hyvin maailmankapissa. Parasta treenissä on vaatimus, saa kilpailla useissa eri lajeissa kesä- ja vuoden aikana, ja saa myös painaa kovia treenejä usein. Joo, toivottavasti kuuluu sinne kotikatsomo. Tänne ei ihan hirveästi kuulu, mutta tuossa
Lyhyt esittely tosiaan Joelilta itseltään. Ja nyt käydään pikkasen läpi aika nopeasti nämä pohja-asiat, eli tämmöistä taustaa ennen kuin päästään sitten harjoitteluun. Eli lapsuuden harjoittelu on aika pitkälti sellaista, mitä me nähdään Triathlonliitossa, että mikä tämmöisen kansainväliselle tasolle tähtäävän urheilijan niin kuin tausta pitää ollakin. Eli monipuolista taustaa, tämmöistä erinäköistä urheilulajeja ja myöskin monipuolista aerobista liikkumista lapsuusiällä, jotain ja iskutusta, esimerkiksi jalkapalloa, joka sitten auttaa toivottavasti siihen, että kestää jalat sitten juoksua. Ja sitten kilpauintitausta, mikä on kansainvälisissä ympyröissä niin äärimmäisen niin kuin hyvä ja niin kuin yleinen tausta, mutta et Suomessa vielä harvinaista, että kilpauinnista niin tulee triatloniin urheilijoita, eli saisi olla enemmänkin, tai toiveena on, että kilpauintitaustaisia urheilijoita saataisiin enemmän triatlonin piiriin, koska kilpauinti tai se uintiosuus on niin merkittävässä osassa näissä lyhyen matkan kisoissa, mitä Joelkin kilpailee, eli olympiamatka, olympialaisiin tähtääminen, niin edellyttää, että se uintitaito on niin kuin äärimmäisen hyvä jo nuorena. Sitä on vaikea sitten myöhemmin hankkia. No sitten triathloni hän innostui 13-vuotiaana. Sitä ennen oli tosiaan jo aloittanut kilpauinnin ja tehnyt monipuolista harjoittelua. Ja sitten perhetuttava yllytti hänet, että kannattaisi lähteä triathlonia kokeilemaan, että se voisi sopia sulle, kun ominaisuudet tuommoiseen kilvotteluun ja myöskin sitten niin vähän kovempaa itsensä haastamiseen oli olemassa. Ja vuonna 2013 hän sitten lähti Helsinki City Triathloniin ja sitten sitä kautta innostui sitten triathlonista niin, että alkoi harrastamaan. Ja sen jälkeen hän otti yhteyttä valmentajansa Paul Sjöholmiin ja 5 vuotta he on nyt sitten tehnyt yhteistyötä. 5 vuotta on triathlonissa niin vielä aika lyhyt aika, mutta siinäkin ajassa niin nähdään hetken päästä, niin aika pitkälle on jo päässyt. Mutta tosiaan triathlonissahan se varsinainen lajivalinta ei ole niin nuorena välttämättä, tai sitä ei tarvitse välttämättä niin nuorena tehdä, vaan sen ehtii vähän myöhemminkin, kunhan on sitten se riittävän hyvä tausta näihin, erityisesti uintiin ja sitten monipuolinen muu tausta olemassa. Paulin näkemys tässä valmennuksessa on sellainen, että hän mielellään nuoren urheilijan pitää aika tiukasti sillä lailla näpeissään, että yhdessä suunnitellaan ja tehdään myöskin paljon treenejä, eli pikkuhiljaa sitten vasta, kun tulee riittävästi kokemusta, niin antaa sitten vastuuta tälle urheilijalle itselle, eli päivittäistä se yhteydenpito ja myöskin sitten treenien teko on lähestulkoon päivittäistä sitten urheilijan kanssa. 2014 varsinaisesti sitten niin kuin päälajiksi valikoitu triathlon, eli 4 vuotta sitten hän oli silloin 17-vuotias, eli 97, Joel on 97 syntynyt, eli 17-vuotiaana, mikä on ihan hyvä aika aloittaa niin kuin triathloni tosissaan. Moneen muuhun lajiin ehkä vähän myöhäinen ikä, mutta triathloni ihan sopiva. Uinti oli jo sillä lailla vahva, että hän pystyi siinä sitten pärjäämään, mutta niin kuin hän sanoikin, niin vielä sitä uinnin ryhmäharjoittelua pitää toki kehittää tai kisaan aikaista sitä ryhmässä uimista. Mutta ongelmia tuli sitten, vaikka hänellä olikin jalkapallotausta, niin polvien kanssa. Eli jalkavaivat on tehnyt sen, että Joel on toistaiseksi juossut hyvin maltillisia määriä. Eli ne harjoitusjuoksumäärät niin on viikkotasolla niin semmoista 50 kilometrin luokkaa maksimissaan melkeinpä, että välillä vähän enemmän toki jo pystyy juoksemaan, mutta keskimäärin hyvin alhaiset, mutta sitten katsotaan hetken päästä, että miten sitä on sitten korvattu muilla jutuilla. Paljon Joelin harjoittelussa ja myöskin tässä Paulin harjoitussysteemissä korostuu tämmöinen monipuolinen huoltava ja lihaskuntoa painottava harjoittelu, eli niitä tehdään lähestulkoon päivittäin erinäköistä liikkuvuutta, kehonhuoltoa ja myöskin sitten
keskivartalo ja muun tota lihaskunnon kehittämiseen suuntautuvaa tämmöistä harjoittelua. No, muuten harjoitusmäärät sitten, kun Joel aloitti 18-vuotiaana enemmän harjoittelemaan tai nimenomaan triatlonia harjoittelemaan, niin harjoitukset oli pääasiassa PK-painotteista, toki sitten jonkun verran tehoja, mutta PK-harjoittelu painottui, eli peruskestävyyttä tehtiin, lihaskestävyyttä ja sitten tämmöistä taloudellisuutta kehittävää harjoittelua ja juoksukilometrit alhaiset, eli juoksutreenit hyvin lyhyitä sen verran, kun jalat vaan kestivät. Ja kun hän tuli tuohon triatlon seuraan, triatlon Vantaaseen, niin siellä oli samaan aikaan sitten Kaisa Sali, siihen aikaan vielä Lehtonen, niin oli mukana ja hänhän oli jo siinä vaiheessa niin maailman huippua silloin lyhyillä matkoilla ja nyt sitten myöhemmin pitkillä matkoilla, niin pääsi heti sitten Joel vähän näkemään, että millaista se maailman huipuharjoittelu saattaa olla. Ja se tietysti innosti sitten nuorta miestä. Ja yhteisharjoitteluun, niin siellä oli treeniporukat oli hyvät, eli sieltä löytyi tämmöistä yhteinen treeniryhmä, jossa oli paljon samanikäisiä tai suunnilleen samanikäisiä treenikavereita ja sparraajia. Ja sitten liiton leireillä vuonna 2015 ja siitä eteenpäin myös on sitten etelän leireillä käyty. Sitten tuossa mainitaan tosiaan, että viime vuodesta alkaen niin Triathlon liitto on sitten saanut systemaattisemmaksi muuttanut tai saatu järjestettyä tätä maajoukkuetoimintaa, eli testiseurannat, kisamatkat pyörii nyt sitten yhä enemmän liiton kautta. Aiemmin se on ollut vähän semmoista, oli hieman enemmän niin kuin omatoimista toimintaa eikä niinkään koordinoitua. Ja nyt tosiaan tämän vuoden maaliskuulta alkaen, niin olen toiminut valmennuspäällikkönä ja Paul Sjöholm päävalmentajana osa-aikaisena kylläkin toistaiseksi ainakin. Sitten se on harjoitteluyhteenveto, mikä varmasti kiinnostaa. Eli tässä on nyt muutaman viimeisen vuoden, oikeastaan siitä lähtien, kun Joel sitten kokonaisia vuosia harjoitteli, niin siinä on kerätty nuo treenimäärät. Eli siellä on tämän vuoden saldo. Toki tämä harjoitusvuosi ei ole ihan vielä kokonaan loppu, koska ensi viikonloppuna Joelkin saa 23-vuotiaiden EM-kisassa Eilatissa. Ja se on niin kuin kauden pääkisa, mutta toki tässä on suunnitelmat on sillä lailla tiedossa ja kausi on melkein niin kuin harjoitusten osalta paketissa. Eli vähän alle 900 tuntia tulee harjoittelua, josta uinnin osuus on merkittävä. Jos mietitään, että uinnin osuus itse kisasuorituksesta on niin hyvin lyhyt, mutta sen merkitys sen lopputuloksen kannalta on niin iso, että sitä harjoitellaan yli kolmasosa koko vuoden harjoittelusta. Ja sitten pyörämäärä on noin kolmasosa, juoksumäärä, niin kuin on tässä jo muutama kertaa todettu, niin olosuhteiden pakosta se on ollut todella alhainen 100 tuntia niin kuin vuositasolla tuolla aiemmin, mutta nyt siihen on saatu sen verran korotusta, että nyt sitten juoksutuloksetkin on selvästi lähtenyt nousuun. Mutta tämä johtuu siitä, että on ollut semmoista tiettyä vamma-alttiutta Joelilla, niin hän ei ole pystynyt sitten enempää harjoittelemaan sitä juoksua. Sitten on tehoalueet, myöskin siellä on voimaharjoittelu ja sitten tästä puuttuu kokonaan myöskin kaikki muu hiihtoharjoittelu, osittain myöskin jonkun verran soutua ja muuta tulee, eli siitä kokonaisuudessaan tulee toi vajaa 900 tuntia. PK-harjoittelua noin 80%, vauhtikestävyyttä aika paljon, eli yli 10%, ja sitten, tai niin, kaiken kaikkiaan vauhtikestävyysharjoittelua, ehkä tuommoista maltillista VK1-alueen harjoittelua, niin on mun käsit on toi reilu 10%, ja sitten siellä on vähän tehokkaampaa, lähellä kynnystä tapahtuvaa vauhtikestävyyttä, niin 5%, ja sitten ihan maksimikestävyyttä vain se reilu 2%, mikä sitten suuri osa siitä tulee kisoissa. Tässä on edellisvuodesta, eli siinä oli se äskisessäkin taulukossa, niin nähtiin, että siellä oli vielä aika alhaiset ne harjoitusmäärät tälle vuodelle, niin kokonaisharjoitusmäärää
Joel sai nostettua se 7,5% 65 tuntia, koska edellinen vuosi meni tuolla urheilujoukoissa, jossa uinti erityisesti jäi turhan vähäiselle tasolle. Ja myöskin juoksua tuli hyvin vähän. Ja näiden seurauksena tuloksetkin ailahteli. Mutta sitten tälle vuodelle on saatu hieno noste, ja se kyllä näkyy myöskin tuloksissa. Eli uintimäärää erityisesti on saatu nostettua, myöskin sitten juoksumäärää. Ja muutenkin tämä kokonaisuus on nyt paljon paremmin hallinnassa, eli seurantaa on kehitetty, lihaskestävyyttä ja voimaa entisestään lisätty, ja sitten eteläleiritystä on pystytty lisäämään. Ja se näkyy siinä, että uintivauhtiin on tullut parannusta noin 2 sekuntia per satanen, mikä on sitten jo ihan merkittävä, ja juoksuvauhtiin jopa 10 sekuntia kilometrillä tämmöisessä kisavauhtisessa juoksussa. Uinnin ja juoksun määrät kasvaneet jopa 30%, mutta tämä selittyy osittain sillä, että se armeijavuosi meni näiden osalta vähän normaalia alhaisemmilla määrillä, että muuten tuommoista nostoa ei pysty tekemään. Sitten tästä rytmityksestä, harjoittelurytmityksestä sen verran, että noin kaudet menee ihan periaatteessa samankaltaisesti kuin normaalistikin, eli se on peruskestävyys kautta, vauhtikestävyys kautta, kilpailu kautta. Mutta tuo päivärytmitys on ehkä hiukan normaalista poikkeava, eli ei ole perus tämmöinen viikkoihin sidottu rytmitys, vaan 16 treenipäivää ja sen jälkeen sitten 5 kevyttä päivää. Perustuu siihen, että he hyödyntää niin kuin sen tässä harjoittelussa, niin niiden 2 kokonaisen viikon lisäksi, niin myöskin sitten sen viikon lopun, eli se yksi viikonloppu, siinä on 3 viikonloppua plus 2 kokonaista viikkoa. Ja sen jälkeen 5 päivän palautusjakso riittää sitten, että voi aloittaa uudestaan. Ihan toimivan kuuloinen systeemi, ja ilmeisesti heillä on hyvin toiminut. Mutta sitten harjoittelussa on muutenkin aika paljon sitten tämmöisiä blokkeja, jossa sitten painotetaan tiettyä ominaisuutta ja siihen liittyviä juttuja. Eli ei ole niin selkeä se tasainen niin kuin 3 viikon tai toi 16 päivän jakso, niin se ei ole kuitenkaan samanlainen kokonaisuudessaan. Sitten kisakaudella ja kisan valmistavalla kaudella niin noiden tehokkaiden päivien rytmitys ja kevyiden päivien rytmi vielä lyhenee, eli siinä on sitten joko vain tuommoinen reilu viikon pätkä, 90 päivää kovaa harjoittelua ja 4-5 kevyyttä, tai sitten jopa päivissä muutaman päivän tehoblokki ja sitten palauttava jakso siihen. Ja tämmöinen blokkiharjoittelu niin vaatii sitä, että valmentaja on hyvin tarkasti sitten lähellä siinä harjoittelussa ja seuraa sitten, että miten se harjoittelu, tai miten, ettei se harjoituskuorma kasva sitten kesken sen jakson liian suureksi, vaan pystytään tekemään sitten loppuun asti ja sitten taas palauttelemaan. Uinti kulkee sillä lailla, että siellä on niin kuin periaatteessa kaksi kautta, eli helmi-maaliskuulle, vaikka siellä ei ole mitään triathlonin kisakautta, niin sinne pyritään saamaan mahdollisimman kovaksi nämä uintivauhdit. Eli siihen mennessä niin pitäisi saada uintivauhdit kuntoon ja sitten sen jälkeen alkaa uusi niin kuin harjoituskausi, jossa sitten vähän eri tavoilla yritetään sitten säilyttää se uintivauhti ja sitten pidentää pikkasen sitä määrää niin, että sitten kisakaudella, kun se vauhti on jo hankittu siellä talven aikana, niin sitten pystytään se sitten siirtämään vielä siihen pidempään ja avovesiuintiin kauden aikana. Tuossa on se hyvä puoli, että Suomessa jos harjoittelee pääosin talvella niin, ja syksyllä, niin uintipainotus on niin kuin olosuhteellekin, niin kuin, tai siis Suomen olosuhteessa järkevä vaihtoehto, koska täällä niin kelien huonotessa niin on järkevä harjoitella sitten hallissa tapahtuvaa uintia. Toki se, että jos urheilija pystyy joko talven leireilemään, mutta varsinkin tämmöiselle kehittyvälle urheilijalle, niin oikein hyvä malli, ja sitä aika monet käyttää triathlonissa. No sitten tässä on vielä eri poikkeuksena tämmöistä leirityksestä, eli ulkomaanleirien alkuun otetaan kevyttä
jaksoa ja sitten harjoitus, se leiri, oikeastaan riippumatta siitä, että kuinka pitkä se on, niin se koostuu sitten 3-4 tämmöisen tehokkaamman päivän blokista ja sitten sen jälkeen tulee yksi tai kaksi kevyttä päivää aina, tai yleensä yksi päivä kevyttä. Ja sitten leirin jälkeen, kun on muutama päivä palauteltu kotona, niin aiheutetaan sitten tämmöinen, tai tehdään subkova harjoitus, jolla sitten taas yritetään palauttaa elimistö normaalitilaa mahdollisimman nopeasti siitä leirirasituksesta, jolloin sitten sairastelut ja muut toivottavasti jää sitten vähemmälle. Eli yritetään sitten estää niitä tuommoisella vähän niin kuin sokeraavalla harjoittelulla. Aika tyypillistä muistakin lajeista. Tässä on sitten seuraavaksi esitetty harjoitusviikkoja eri kausilta. Ei käydä niitä kaikkia niin kuin yksityiskohtinen läpi, vaan poimitaan sieltä sitten asioita. Niitä voi sitten tarkemmin seurata, kun nämä materiaalit tuonne nettiin päätyy. Niin sieltä voitte sitten katsella tarkemmin, mutta nyt tässä on tiettyihin asioihin kiinnitetään huomiota. Eikä tässä on ensin perusharjoituskaudelta pari harjoitusviikkoa, joissa kannattaa tai varmaan kiinnittyy huomio siihen, että tuo harjoittelu on hyvin tuommoista pieniin osin silpottua. Eli siellä on viikossa tulee peruskuntokaudella tammikuun lopulla kotiolosuhteessa tuolla Vantaan suunnalla niin suoritettuna niin parikymmentä tuntia harjoittelua, uintia 30 kilometriä suunnilleen vähän päälle. Siellä on paljon erilaisia yhdistelmäharjoituksia, mitkä toki on triatlonistille tyypillisiä, mutta talviharjoittelussa ehkä poikkeuksellisenkin paljon. Mutta tämä on siinä mielessä ihan järkeenkäypää, että triatlonissa kun on kolme lajia ja sitten vielä kaikki muita ominaisuuksia kehitetään, niin tulee helposti tai on syytäkin tehdä niin kuin saman treenin yhteydessä useampaa lajia, koska se on lajiomasta ja sitten myöskin saadaan säästetä vähän aikaa ja saadaan sille harjoitukselle pituutta. Varmaan monessa muussakin lajissa voisi olla hyödyllistä siihen oman lajin yhteyteen niin ympätä jotain muuta lajia, jolloin saataisiin sitten hiukan pienemmällä niin kuin, tai monipuolisemmalla rasituksella tehty sitten pidempi harjoitus ilman, että se käy kovin puuduttavaksi. Täällä on uintia, soutua, kuntosalia, juoksumattoa, eli aika usein uinnin yhteydessä on joku muukin harjoitus, voimaharjoitus, ja soutua lähinnä vaan sitten virkistykseksi, eli se ei ole varsinaisesti nyt sitten, toki se on aika lähellä voimantuotoltaan niin pyöräilyä, mutta se on ihan mielenkiinnon lisäämiseksi sinne lähinnä otettu. Sitten on tyypillisempiä yhdistelmiä, on sitten pyöräily-juoksuyhdistelmää, eli ne kulkee Joelin harjoittelussa läpi kauden viikoittain kuuluu ohjelmaa. Mutta paljon muitakin yhdistelmiä. Ja sitten tätä voimaharjoittelua, eli jumppaa tämmöistä näin kehon voimistamista, keskivartalovoimatreeniä ja punttiharjoittelua, niitä tulee monta kertaa päivässä, eli ne on oleellinen osa sitä kokonaisuutta, että keho kestää ja sitten myöskin ryhti kestää sitten siinä juoksussa ja koko kisan ajan. Eli voimaharjoittelu on semmoinen, mitä ei triatlonistaankaan pidä niin kuin väheksyä. Sama juttu, sitten se on Pajulahden leiritys. Siellä on sitten selkeämmin tämmöinen triatlonistille tyypillinen uintipyöräilyjuoksuyhdistelmä. Ja vielä niin, että se pyöräily ja juoksu sitten toistuu useita kertoja. Silloin pystytään tekemään suht vauhdikas treeni, mutta sitten kun ne yksittäiset suoritukset ei ole niin pitkiä, niin sitten sitä vaan toistetaan useita kertoja sitten sitä pyöräilyjuoksua, niin pystytään tekemään vauhdikkaammin ilman, että se sitten käy liian kuormittavaksi kuitenkaan. Ja sitten on ihan peruskestävyys. Treeniä. Uintia edelleenkin yli 30 kilsaa viikossa. Sitten on kilpailuvalmistava kausi, eli ollaan jo siellä kevään loppupuolella, huhti-toukokuun vaihteessa, jolloin kisakausi pikkuhiljaa käynnistyy.
Siellä on sisäpyöräilyä edelleen. No, Suomessa on toki aika viileitä, mutta muutenkin aika paljon Joel käyttää wattipyörää, koska siinä saa säädettyä tai tarkasti sen rasituksen sit säädeltyä ja myöskin sit kontrolloitua sykkeellä ja välillä laktaateillakin, että mikä se teho sitten on ja suhteessa siihen kuormitukseen. Tai se mikä on tavallaan sen päivän kunto, kun vertaa niihin aiempiin. Ja sitten silloin myöskin helppo tehdä sitten yhdistelmäharjoituksia. Ja niin kuin tuossa sanoin, niin Joelilla on jalkavaivoja ollut paljon ja sen takia hän juoksee tosi paljon ja mielellään niin juoksumatolla. Eli nämä talviharjoittelut niin tehdään juoksut aika paljon matolla. Silloin saadaan myöskin sitten tietysti tehtyä vauhdikkaampia ja kontrolloituja juoksuja, mutta niin silloin erityisesti sit säästetään jalkoja, koska se on vähän pehmeämpi ja siinä pystyy sitten kontrolloimaan sitä vauhtia. Jonkun verran sitten ihan nolla vastuksellakin he juoksevat näitä nopeutettuja, eli ylivauhtisia tuommoisia juoksuja niin, että laitetaan se nollatasolle se juoksumatto, jolloin sitten kun ei ole ilman vastusta, niin vauhti sitten, tai siinä on helpompi juosta, eli helpotettuja juoksuvetoja. Ja sillä lailla saadaan, ja tässä on nyt tosiaan kilpailuvalmistava kausi. Se juoksuharjoittelu esimerkiksi on pätkitty aika pieniin paloihin, eli se mitä sieltä tulee, niin sitä tehdään joka päivä käytännössä jonkun verran juoksua, jolloin se sitten ei kuormita yksittäisenä niin päivänä niin paljon jalkoja ja sen takia jalat sitten paremmin kestää. Eli tämä juoksumattoharjoittelu ja sitten pilkkominen moneen osaan niin on ollut aika toimiva, että jalat on alkanut kestää sitten juoksua. Sitten yksi tämmöinen kilpailukauteen valmistava spesiaalitreeni, minkä Joel tekee, niin on tuossa videossakin nähty niin rappusjuoksu, eli kaikkein kovatehoisimmat kilpailuvalmistavan kauden treenit, niin he on tehnyt tällä porrasjuoksulla, jossa juostaa sitten suht lyhyitä portaita ylös alas, pystytään vetämään sinne ihan maksimikestävyystasolle se kuormitus ja sitten sen jälkeen tasaamalla sitten vielä vauhtikestävyysjuoksua, eli tämä on niin kuin ollut semmoinen kovin yhdistelmä tai kovin treeni ennen kilpailukautta. Toki siellä on sitten duathlon treenejä ja muutakin, mutta tässäkin nähdään, että siellä on lähestulkoon joka päivälle jotain tehotreeniä ripoteltu, eli se tarkoittaa sitä, että sen kuormituksen seurannan kanssa täytyy olla aika tarkkana. Eli ei välttämättä sitten ihan aloittelevalle suositella niin kuin tämän näköistä treeniohjelmaa, jos ei sitä pitää ainakin tarkasti sitten kontrolloida sitä rasitusta. Tuo porrasjuoksu on siinä mielessä ihan hyvä, että siinä tehot saadaan nousemaan, mutta iskutus kuitenkin pysyy alhaisempana kuin jossain tasamaalla tehtynä ja sitten toki siihen päälle sitten tasamaan juoksua. Sitten on etelän leiriä vielä tammikuuta. Tämä on sitten vähän selkeämpää, eli nyt kun ollaan etelässä, niin on enemmän aikaa treenata. Ei tarvitse samassa harjoituksessa tehdä välttämättä edes niin monta lajia, vaan sitten voidaan tehdä vähän pidempiä yksiköitä samaa lajia. Ja sen takia treeniviikkokin, toki tässä nyt on, ei ole kokonaista viikkoa vielä, mutta nähdään, että täällä tulee 8 päivään harjoittelua, niin 35 tuntia, eli pääpaino on ihan siinä peruskestävyyden harjoittamisessa. Tässä palattiin sinne tammikuun eteläleiriin ja sitten seuraava eteläleiri maalis-huhtikuussa, niin siellä on sitten selkeästi enemmän taas sitä vauhtikestävyyttä. Eli se maksimiskestävyys ei ole vielä Joelin ohjelmassa kauhean isolla osuudella, vaan se painottuu sinne vauhtikestävyyteen ja taloudellisuuden saavuttamiseen. Plus sitten voiman hankkimiseen sekä keskivartalon vahvistamiseen. Ja sitten myöhemmin on mahdollista sitten huippuvaiheessahan triatlonissa monet sitten keskittyi siihen, että ne vauhdikkaammat treenit tehdään entistäkin kovemmin, eli siirrytään enemmän tämmöiseen kontrastityyppiseen harjoitteluun, mutta Joel ei ole siinä vaiheessa vielä, vaan hänellä on sitä taloudellisuuden
hankkimisessa se pääpaino. Tässä on sitten selvästi tai jonkun verran vähemmän harjoitusmäärää tullut tässä kevään leirillä, eli 26 tuntia. Ja sitten tällä näillä leireillä erityisesti, niin joka aamu tai lähes joka aamu kuuluu pieni tuommoinen aamuvenyttely, myöskin pieni lihaskuntoharjoittelu ja paikkojen avaaminen, ja siitä hetken päästä on pieni videokin, eli ja myöskin kotona Joel tekee käytännössä joka aamu pienen paikkojen avaamiseen, eli rullaukset ja lihaskalvojen avaamiset myöskin sitten ihan mekaanisesti, eli tekee tämmöisen perinteisen aamujumpan ja sen jälkeen pystyy paljon paremmin lähtemään treenaamaan. Katsotaan hetken päästä siitäkin pieni videon pätkä. Sitten on palattu tänne tai siirrytty loppukesään. Joel voitti perusmatka SM-kultaa syyskuun alussa ja sen jälkeen vielä tosiaan alkoi harjoitus, oikeastaan leiritys näihin viimeisiin kisoihin. Eli tässä on kilpailuvalmistautuminen Turkin Eurooppa-cupin osakilpailuun, joka oli syyskuun loppupuolella. Siellä on taas wattipyörätreeniä tässäkin vaiheessa, niin toki kelit alkoi olemaan Suomessa jo sen verran viileet, että wattipyörällä pystyy paremmin tekemään noita tehotreenejä, mutta joka tapauksessa niin se on aika paljon kontrolloidumpaa, eli täällä huomataan, että seuraavalla sivulla, että jos on kontrollitreeninä, käytetään näitä wattipyöräharjoitteita, eli testataan, että miten se palautuminen on tapahtunut, miten kulkee tietyllä vauhdilla sitten, tietyllä teholla, niin käyttäytyy hapot ja myöskin sitten sykkeet. Eli aika kontrolloitua tämä treenaaminen, niin kuin pitääkin olla sitten tämän tyyppisessä systeemissä. Sitten tuli pieni flunssa ennen kisaan tai tuonne kisapaikalle siirryttäessä, mutta se ei onneksi hirveästi kisassa enää näkynyt. Turkissa oli aika kuuma ja ajatus oli tehdä tämmöinen viimeinen totuttava treeni sitten siellä kisan alkuviikolla tai keskiviikko torstain maissa, kun he oli päässeet tuonne kisapaikalle, mutta sitten sitä jouduttiin siirtämään pikkasen lähemmäs kisaan. Mutta joka tapauksessa se oli tehtävä, koska olosuhteet siellä Turkissa oli niin erilaiset kuin Suomessa, niin tämmöisellä treenillä sitten saatiin vähän adaptoitua elimistöä paremmin siihen kuumuuteen. Eli siellä kovempi treeni pyörällä ja juosten, erityisesti tuo juoksutreeni, ja sen jälkeen sitten yksi päivä ainoastaan kevyttä, mutta se riitti ihan hyvin siihen, että pystyi sitten Joel tuolla Turkissa kisaamaan niin, että sitten tuli toistaiseksi paras Eurooppa-cupin aikuisten sarjan osa niin kuin tulos, eli 23. sija uinnissa. Hän pysyi hyvin ja myöskin pyörällä siinä pääporukassa, mutta juoksussa sitten alkoi toi helle kyllä pikkasen painaa, plus sitten se, että pyöräpullo putosi siinä pyöräilyn alkupuolella, mutta oli toinen onneksi tallella. No sitten tuosta lihaskuntoharjoittelusta tässä on vähän tarkemmin laitettu, ja voimaharjoittelusta myöskin, miten sitä käytetään, mutta niin kuin sanoin, niin ihan tuossa ohjelmista näkyy, niin sitä on viikoittain kaksi selkeää voimatreeniä, paitsi sitten kisakaudella yksi maksiminopeusvoimatreeni, mutta sen lisäksi on kaikkea muuta sitten kehon voimaa kehittävää. Ja usein ennen juoksutreeniä Joel tekee myöskin tämmöisen aktivoivan, jopa niin kuin salilla tehtävän voimatreeni, niin että hän sitten aktivoi noita juoksulihaksia. Eli ei aina ennen juoksua, jokaista juoksua tietenkään, mutta aina välillä sitten ennen näitä juoksutreenejä. Eli siellä tehdään lantion seudun lihaksia, keskivartalon lihaksia, takareisiä, pakaraa aktivoidaan. Eikä näitä kaikkea joka kerta välttämättä tehdä
Siinä on vähän tuommoista elastistakin pudotushyppyä. Eli hyvin monipuolisesti niin yritetään saada sitten se elimistö heräämään ja lihaksisto heräämään myöskin ennen juoksutreeniä noilla voimatreeneillä. No sitten tässä on uinnin ja juoksun osalta sitten kerätty vähän ja myöskin pyöräilyssä, mutta siinä ei ole tuloksia laitettu. Eli tuossa on wattipyörätestejä, joita he tekee. Siellä on ihan lyhyttä spurttia, sitten on keskipitkää ja sitten on pitkää testiä. Ja siinä on vaihtoehdot, tuossa on niin kuin nuorempana tehtyjä no ensimmäiset tuossa wattipyörätesteissä ja nyt sitten 45 minuuttiakin on toi wattipyörätesti. 20 minuuttiakin on ihan se useimmin käytetty sitten tämmöinen FTP-testi, mitä muutkin käyttävät, mutta niillä pystytään sitten mittaamaan vähän sitä tasoja suht helposti ilman laboratoriota. Sitten toi uinnissa 400 ja 800 testejä, käytetty pääasiassa 400 kuitenkin. Sitten on älylättäritestausta käytetty ja sitten on juoksutestit. Ne on 3 000 testejä ja tässä on asetettu myöskin sit tavoitteita, mihin tämä kehitys toivottavasti nyt sitten menee. Eli tavoitteena on, että se 400 uinti pitää mennä aika lähelle sinne 4 minuutin vauhtia ja juoksu sitten 8 minuutin paikkeelle 3 000 juoksu, jotta sitten näissä sitten pystyy ihan maailman huipulla kilvoittelemaan. Jonkun verran tuossa on vielä matkaa, mutta kehitysstepit on olleet hyvät, eli uinnissa ei enää puhuta ihan valtavista pudotuksista tai kehitysaskeleista, semmoisia sekunnin parannuksia vuodessa, mutta juoksussa sitten on aika paljon enemmän matkaa vielä. Tässä on nimenomaan tuosta tavoitteista, että minkä verran sitten pitäisi niin kuin kehitystä tapahtua, että päästään niin kuin suorituksena sille tasolle. Ja harjoituksellinen taso, tavoite on se, että nostetaan nyt sitten se harjoitusmäärä vielä pikkasen tuosta sinne 1 000 tunnin tuntumaan per vuosi. Sen enempää ei välttämättä tarvitse harjoitella, jos sitten ne tehot on hyvät ja sitten juoksumäärää erityisesti pitää pystyä lisäämään, että se nousisi sinne 7-90 kilsan viikkotasolle. Osa maailman huipusta harjoittelee juoksua paljon enemmän, mutta ei se välttämättä ole se määrä, joka siinä ratkaisee. Ja kisatavoitteet, eli ensi vuonna pitäisi päästä sitten jo tai on tavoitteena lisätä tätä kilpailua, eli joilla on aika vähän vielä kansainvälisissä kisoissa kilpailut, ja sitä kokemusta pitää saada sitten ensin täällä Euroopan cupin tasolla ja sitten maailman cupiin myöskin ensi vuonna toivottavasti. Ja uintivauhti nyt on semmoinen, että sinne ihan hyvin voi lähteä, eli pysyy kyllä porukoissa. Ja miten nämä tavoitteet sitten saavutetaan, niin ei ensi vuonna vielä, mutta sitten vähän myöhemmin, niin pitäisi saada sitten talviharjoitteluolosuhteet semmoisiksi, että pystyy harjoittelemaan niin kuin kesäisissä olosuhteissa useamman kuukauden vuodessa. Treeni seuraa myöskin, eli se, että jos yksinä menee tuonne etelään, niin se ei riitä. Se ei ole niin kuin kansainvälisen tason harjoittelu, jos yksikseen harjoittelee jossain saarella, vaan pitää saada hyvä porukka, treeniryhmä, jossa sitten harjoitella. Ja kisaamisen lisäämiseksi, niin se tulee hiukan kalliiksi, jos täältä aina joka kerta lentää ja kilpailee siellä 10-15 kertaa vuodessa niin Euroopassa ja myöskin paljon kauempana, niin siinä mielessä nämä Euroopan ja Ranskan liigan kisat ja sitten myöskin se, että jos löytyisi joku majapaikka Keski-Euroopasta, niin se vähentäisi se merkittävästi sitä rasitusta myöskin, mikä tuosta matkustelusta tulee. No sitten henkisellä puolella vielä tarvitaan vähän sitä itseluottamusta lisää, mutta toki se tulee sitten osittain luonnostaankin siitä, että kehitystä tulee ja sitten menestystä, mutta myöskin sitten urheilupsykologin hyödyntäminen tulee kyseeseen. Ja sitten terveyden
kanssa tänä vuonna on mennyt aika hyvin, ihan pieniä flunssia nyt ollut, mutta ne ei ole merkittävästi häirinneet harjoittelua. Lihastasapaino alkaa olla aika hyvässä kunnossa ja sitten korkean paikan harjoittelua lisättävä myöskin. Eli tuossa nähtiin, että nyt sitten palataan hetken päässä siihen korkean paikan harjoitteluun, mutta joilla oli tuossa pari viikkoa kokeilemassa Sierra Nevadassa ja siitä oli hyviä kokemuksia ja sitä on tarkoitus lisätä. Palautumista seurataan monella tavalla, eli harjoituspäiväkirja, valmentaja nyt lähinnä on se tärkein, mutta sitä aamupainoa, ortostaattista tai sitten jotain yösykeseurantaa, eli sykevälivaihteluseurantaa myöskin käytetään. Ja sitten palautumiskontrollit ja myöskin treeni, nämä kontrollitreenithän on äärimmäisen keskeisessä osassa tässä Joelin harjoittelussa. Tässä on vielä korkean paikan harjoitusjaksosta, jossa Joel oli 2 viikkoa nyt sitten kokeilemassa tuota korkean paikan harjoittelua Vierumäen järjestämällä tämmöisellä leirillä, jossa sitten niin oli sitten Vierumäen puolesta kaikki kontrollit mukana, mikä helpotti sitä ensimmäisen kerran sitä leirityksen toteuttamista. Eli siellä tehtiin kaikki mahdolliset testit, ja joihin hetken päästä tuossa vilkaistaan, mutta että tämä leiri osoittautui oikein hyväksi. Eli harjoitukset meni pienen sopeutumisjakson jälkeen todella hyvin ja vauhdit oli oikein lupaavat. Harjoituksissa tehtiin näitä kontrolleja laktaateimittauksiin ja toki korkealla paikalla tai korkean leirillä, niin kun harjoitellaan ylhäällä tai kun majoitutaan ainakin ylhäällä, niin sitten täytyy aika paljon rauhallisemmin aloittaa se harjoittelu, mutta et myöskin tehokkaampia treenejä siellä pystyy Joel toteuttamaan. Tässä tuli pieni vatsatauti tuli tuossa kohtaa, mutta se ei juurikaan nyt sitten leiriä häirinnyt, eli pystyi jatkamaan sitten harjoittelua. Vauhtikestävyysharjoittelu tuolla korkealla tuntui onnistuvan oikein hyvin, ja sen kovempia harjoituksia hän Joel ei juurikaan niin tee tehollisesti, mutta toki ne vauhdit sitten noissa lyhissä pätkissä niin on ihan hyviä. Eli toi korkean paikan leirillä tehdyt testit, niin tuossa aamupainot, sitten tämmöinen myöskin sitten subjektiivinen testaus, eli tunnepuolen kyselyt ja sitten esikevennyshypyt, ortostaattiset sykkeet, yösykkeet, happisaturaatio ja virtsan ominaispaino, kaikki testit tehtiin ja niiden avulla sitten seurattiin, että kaikki pysyy kunnossa. Katsotaan vielä lyhyt pätkä tosta ennen kuin päästään loppuun. Eli perustreenipäivä, aamujumpat, sitten kaikki lajitreenit ja sitten illalla vähän vielä vaeltelua ja rentoutumista päälle. Eli ihan hyvä harjoitusjakso tähän alle ja nyt sitten toivotaan, että EM-kisat menisi hyvin ja lopputulos olisi semmoinen, että kruunaisi tämän kauden. Tässä on sitten vielä loppuun, niin yleisemmin meidän triatlon liiton toimista, jolla on sitten yritetty kehittää, niin kuin tuossa aiemmin olikin, niin tätä maajoukkueen ja ylipäätään huippu-urheilutoimintaa, eli palkkaus
päävalmentajan ja valmennuspäällikön osalta. Ja sitten kilpailutoimintaa on saatu kehitettyä niin, että 17-vuotiaista alkaen niin pyritään saamaan, niin, tai alle 17-vuotiaista asti, niin triatlonisteja tuonne maailmalle kisaamaan, mikä sitten helpottaisi sitä tai parantaisi sitä, että he tottuu jo nuorempana sitten näihin kansainvälisiin ympyröihin. Ja siellä tulisi aiemmin entistä kovemmiksi kansainvälisen tason kilpailijoiksi. No sitten ollaan asetettu tämmöiset tavoitetasot, joilla pyritään sitten selkiyttämään sitä, että millä tasolla nuorten ja vanhempienkin triatlonisten uinnin ja juoksutaso pitäisi olla, jotta kansainvälisille kisoille kannattaa tai kansainvälisiin kisoihin kannattaa lähteä. Suunnitelmia osittain toteutettu ja ainakin sovittu, niin säännölliset lihastasapainokartoitukset maajoukkueleirityksille aloitetaan tänä vuonna. Ja älylättärianalyysejä on tehty nyt sitten noilla maajoukkueleireillä jossain määrin, mutta nyt on tarkoitus niitä sitten ottaa enemmän siihen päivittäiseen toimintaan mukaan, niin että saadaan uintitekniikkaa kontrolloitua vähän tiiviimmin, ainakin näissä pääharjoituspaikoissa. Ja valmennuspäällikön ja erityisesti päävalmentajan on tarkoitus sitten tukea entistä enemmän niin meidän maajoukkueen urheilijoiden tätä päivittäisvalmennusta seurannalla, tuella. Ja korkean paikan leirityksiin nyt sitten hyvien tämän vuoden kokemusten perusteella niin otetaan ne mukaan tuohon ohjelmaan, eli eteläleirien lisäksi kansainvälisen tapaan. Ja myöskin sitten kilpailutoiminta on saatu hiukan lisää, tai vielä sen verran satsausta, että ensi vuonna alkaa aikuisten Suomen Cup, jolla yritetään sitten saada entistä kovempia kotimaisia kisoja aikaiseksi. Et nyt meillä on nuorten puolella ollut Cup-systeemi käytössä, ja se on tuonut hyvää tulosta ja vähän laajempaa kilpailua, mutta myöskin aikuisten osalta niin ensi vuonna alkaa. Tämä oli tämmöinen Joelin harjoitustelusta vähän poikkeama, mutta olisiko jotain kysymyksiä? Kiitoksia Mikalle. Olisiko kysyttävää? Paljon tuli asiaa. Siinä oli aika... Onko jotain Ehkä jos niistä leirityksistä, niin nuori kaveri jo hyvin on mennyt, niin, mutta vielä aika lyhyitä on nuo leiripätkät, onko niistä, jos korkealle ajattelee ja sitten myös Etelä-Meriä, niin se kevää. Korkean harjoitusleiri oli ihan niin kuin ehkä tietoisestikin otettu tai oikeastaan ainoa vaihtoehto tässä kohtaa näiden kilpailujen takia, niin ja sehän on lyhyt, etteihän siinä hirveästi sitä hyötyä kahdessa viikossa ehdi. Osittain noi ulkomaanleirit oli pidempiä, mutta siihen oli poimittu vaan sitten, niin kuin, että eteläleiri oli keväällä 3 viikon mittainen. Mutta se on ihan totta, että pidempiin leirityksiin on tarkoitus sitten siirtyä. Ja myöskin sitten entistä tiiviimmin, eli vähän useammin sitten talven aikana. Eli saadaan sitten, kyllähän niillä saadaan lisää sitten harjoitusmäärää helposti ja sitten se on aika paljon kuitenkin. Niin henkisestikin helpompaa sitten tehdä etelässä sitä harjoittelua ja hyvissä olosuhteissa se on myöskin tehokkaampaa. Vaikka wattipyörällä pystyykin hyvin kontrolloimaan, niin kyllä se ehkä sitten aika pitkän päälle käy vähän tylsäksi ainakin. Mites kyselaisessa harjoitellaan määrällisesti tosi paljon, niin miten te huolehditte tai varmistatte, että energiamäärät on riittäviä nuorella miehellä? Kyllä siihenkin, niin tuossa ei taidettu mainita, mutta kyllä nyt jossain määrin, tai ainakin osa urheilijoista käyttää sitten, niin kuin, ollaan saatu niin kuin neuvontaa ravintoterapeutilta ihan laskee tarkastikin, että minkä verran sitä energiaa pitää saada. Ja sitä on nuorillekin opetettu, että niin meillä on projekteja, jotka siihen liittyy, mutta kyllä se niin kuin, tässä ei siitä tosiaan puhuttu, että on aika paljon kuitenkin urheilijan
vastuulle on jäänyt, että sitä varmaan on syytä sitten tiettyjen urheilijoiden kohdalla siihen on niin kuin yritetty puuttua, sit kun huomataan, että ei se, niin kuin, se vaikuttaa harjoituksen laatuun plus sitten kaikkeen muuhunkin tietysti, että jos ne jää liian alhaisiksi. Miten sitä aika paljon oli tuossa näet, että miten te sitä kuormitusta seuraatte, niin miten noin niin kuin käytännössä kun te mittaatte jotakin, niin milloin siellä rupeaa vaikuttaa harjoitteluun? Niin. Millä perusteella te teette päätöksiä? Ja... Tässä on tosiaan, niin, esimerkiksi tässä Joelin harjoittelussa, niin Paul sanoi, että he hyvinkin nopeasti reagoi siihen, että se niin kuin saman päivän aikanakin tehdään niin kuin muutoksia, eikä tehdä niin kuin kovin pitkiä tarkkoja. Se kausirakenne ja suunnitelma on olemassa, mutta se, että sitten niin kuin päivittäiset harjoitukset ja niiden toteutuminenkin, niin niihin reagoidaan tosi nopeasti. Et jos huomataan, että nyt ei ole niin kuin semmoinen päivä, että kannattaa tätä kovaa harjoitusta tehdä, niin se silloin siirretään. Eli kyllä siihen niin kuin pyritään reagoimaan mahdollisimman nopeasti ja myöskin lyhyellä aikavälillä, että se niin kuin tehdään. Et ei vaan sen takia tehdä, että niitä on niin kuin välineet, joilla sitten mitata, vaan että pyritään sitten myöskin harjoittelussa ottaa huomioon ne. Niin jos siellä on merkkejä, että nyt ei ole palautunut, niin kovat treenit siirretään ja sitten vaihdetaan se ihan perustreeniksi. Se motivoi tekemään niitä kontrolleja, kun kyllä käytetään hyväksi, eikä pelkästään... Ehdottomasti jo, ei se ole. Toki se on oma taiteellinen se, että koska kuormittunut pitää olla välillä, mutta joo, mikä on sitten kyllä, liikaa ja mikä ei, niin joo, se on. Tässä blokkiharjoittelussa, mitä Joel ja Paul käyttää, niin siinähän tosiaan niin kuin väkisinkin se kasaantuu jossain määrin se harjoittelu, kun tehdään peräkkäisinä päivinä. Mutta sitten se pitää se raja löytää, että missä se vaiheessa se on liian väsynyt, että ei kannata enää tehdä, että sitten riski loukkaantua ja kasvaa. Et se on niin kuin, ja se edellyttää, niin kuin olen sanonutkin, niin, että valmentajakin pitää olla tosi tarkkana siinä koko ajan. Sitten taas, niin, jos se rytmittää hiukan niin kuin väljemmäksi se harjoitusrytmi, niin kuin usein nuorilla tehdään, niin silloinhan se antaa vähän enemmän tilaa, että ehkä mieluummin niin jättää sinne sitten vähän enemmän sitä, ainakin nuoren urheilijan kohdalla, niin vähän enemmän sitä välipäiviä ja sitten taas tehdään niin kuin varman päälle, niin silloin ei olla ihan siinä veitsenterällä.